Jani Lajunen, uusi mies Tapparassa. Miltä aika Tampereella ja Tapparassa on tähän mennessä vaikuttanut? No kiva on ollut ja nyt alkaa vähän treenit ja saadaan tutustua jätkiin ja päästään tuohon lätkätouhuukin kiinni, niin ihan kiva, kiva on ollut. Isoimmat syyt, miksi saavuit Tapparaan? Hyvä joukkue. Haluan itselle vähän nostetta uralle ja tietää, että täällä on mahdollisuus pärjätä ja haluaa aina voittaa, niin tää on hyvä paikka siihen. Miltä nyt sun mielestä tämä joukkue sun silmissä näyttää? Hyvältä näyttää, että on tosi hyvännäköinen joukkue ja varmasti tulee hyviä pelejä talvella, että toivottavasti mennään pitkälle. Kerro katsojille hieman sun urakaaresta. No, nyt oli aika vaikea kysymys, mutta Espoossa aloitin jo sitten siitä Pohjois-Amerikkaa pariksi vuodeksi ja sitten sieltä takaisin Ruotsiin ja Ruotsista tänne. Et ei siinä nyt mitään hirveätä kaarta ollut tai miten mä selittäisin, mutta ihan tommonen. Mutta matkan varrella on saapunut tai tullut aika hienoja saavutuksia, niin mitkä on kirkkaimpana mielessä? No onhan tossa tullut, että onhan tietysti toi viime vuoden Ruotsin mestaruus ja sitten oli se maailmanmestaruus, että tosi hieno juttu ja toivottavasti nyt saataisiin vähän täältäkin menestystä, että hopeella olin silloin viimeksi kun olin täällä näin, niin toivottavasti saadaan se kirkkaampi mitalli. Millainen pelaaja Jani Lajunen on ja mitkä on sun vahvuudet? No ihan työtelijäs kahden suunnan pelaaja, että toivottavasti saa vähän tulostakin aikaa välillä, että kovaa mennään ja yritetään tehdä paremmin. Niin, oot varmasti kärkipelaaja tulevalla kaudella, niin mitkä on sun henkilökohtaiset tavoitteet? No ei mulla mitään ihmeellisiä henkilökohtaisia tavoitteita ole, että kunhan pelata vaan mahdollisimman hyvin ja olla tyytyväinen siihen, mitä tekee, niin yleensä sitä kautta tulee se hyvä tuloskin, että ei mulla mitään muuta tavoitteita kuin olla hyvä ja olla tyytyväinen siihen, mitä mä teen. Loppuun sitten, niin kerro faneille, mitä lupaat tuoda mukanasi Tapparaan ja sitten taas käänteisesti, mitä sä toivot faneilta? No faneille semmoista terveistä, että varmaan välillä laidat ryskyykin, mutta toivottavasti hyviä hetkiä tulee siinä samalla, että toivottavasti tulee paljon faneja katsomaan ja olisi kiva kuulla niidenkin meteliä sitten kauden aikana.